does. Robin does. No, again, no, so the guy took it. Käännä 130,
Huomio, huomio, vasen täys, sisältä jarru 4, oikein hidas, tiukka, kirraa. Ja oikein hidas risteys. Ja nyppy vasen loima. Oikein täysyli nypy 3, oikein täysyli pitkän nypyn, jarru 5, pitkä vasen, hidas. 150. Tupla nyppy täys. Oikein laita 6, vasen eri kivi sisällä. Ja oikein täys miinus 160. Huomio, huomio, varo. Vasen täys ja pitkä nyppy keskeltä oikein nopee. Kirraa, yli nyppy käännä. Vähän tilaa. 130. Vasen täys. 100. Vasen nopee tiukka kivi sisällä, vähän tilaa. 100 yli. Vasen täys, kirraa, yli nypy 120. Oikein täys, miinus 160. Nyppy vasen laita täys, 6, oikein eri, käännä 160. Vasen eri, menee ja käännä. 6, maali, lyhyt oikein eri.